Terveisiä taas tarjoamosta, tällä kertaa näin videolla. Me halutaan Tuukan kanssa kertoa teille muutamista uudistuksista, joita tarjoamon on tehty. Tuukka, minkälaisia uudistuksia tässä kevään aikana tuohon palveluun on tehty? No, tänne tarjoamon palveluhaun puolelle on toteutettu etusivu-uudistus ja tuonne palveluhakuun listanäkymään on toteutettu käytettävyyttä parantavia uudistuksia. Ja sen lisäksi tuonne palveluntarjoajan käyttöliittymään on tehty iso uudistus, jolla sitä palveluiden tuontia tarjoamoon on helpotettu. Aivan. No, katsotaan vähän, että minkälaisia ne uudistukset on käytännössä. Niin, jos mä vaikka esittelen tämän etusivun. Aikaisemmin asiakkaan käyttöliittymä oli tekstipohjainen pudotusvalikosta. Nyt sitä on tehty sitten visuaalisemmaksi. Täältä löytyy pääkategoriat, näin alapuolella vaihtuu alakategoriat ja sitten saadaan se näkymä, jossa aikaisemman sijasta, kun oli yksi rinnakkain, monta allekkain, nyt on 3 rinnakkain. Tämähän on verraton muutos, vai mitä? Kyllä, tässä niin kuin noissa korteissa saadaan näytettyä nyt jo enemmän tietoa ennen kuin ne aukaistaan, eli käyttäjä saa pikkasen paremman käsityksen siitä, että mitä tältä kortin takaa löytyy. Ja mitä sinne palveluntarjoajan käyttöliittymään on koodattu? Eli tänne palveluntarjoajan käyttöliittymään on toteutettu tämmöinen käytettävyyttä parantava välilehtirakenne. Ja täällä merkittävimpänä uudistuksena on katselutilastot. Se on muuten semmoinen asia, jota on paljon toivottu. No, tässä on testiympäristö, kaikissa on pyöreät nollat, mutta todennäköisesti kun menette katsomaan omia tilastoja, niin näin ei ole. Mutta mitä asioita sieltä pystyy näkemään? Eli helmikuusta 2026 alkaen on kerätty katselutilastoja näille palvelukorteille ja yrityskorttien katseluille. Ja lisäksi tietoja siitä, että paljonko on siirrytty vaikka yrityksen omille kotisivuille tai montako viestiä tarjoamon kautta on lähetetty tai onko tehty ajanvarauksia tai onko WhatsAppin kautta otettu yhteyttä, niin näitä tietoja saadaan nyt täältä näytettyä myös palveluntarjoajille itselleen. Millä tavalla nämä tiedot löytyy sieltä käyttöliittymästä? Eli täältä katselutilastot välilehdeltä niin pääsee määrittämään, että onko 30 päivää vai 90 päivää vai sitten tuolta helmikuusta 2026 alkaen, eli tuo alusta asti painike. Ja täältä löytyy tosiaankin katsotut viestien määrät ja katsottujen palvelukorttien määrät ja lisäksi tieto siitä, että mitä kautta niin kun käyttäjä on päätynyt tänne kortille, että onko se Googlesta tai Facebookista tai muusta, niin se tieto löytyy täältä myös. Tulette varmaan huomaamaan sen, että kun joku on joskus miettinyt, että mahtaako siellä omia kortteja kukaan katsoa, että ne katselukerrat ja viestit, puhutaan ihan 2 täysin eri luvusta. Eli jos käyttäjä on katsonut, niin siitä ei välttämättä ole aikaisemmin saanut mitään tietoa, ja niitä on todellakin monikymmenkertainen määrä suhteessa niihin viesteihin. Mitäs muuta muutoksia tänne on tehty? Muita merkittäviä uudistuksia on tänne yrityskortin ja palvelukorttien muokkaukseen. Eli muokkausnäkymä nyt on laitettu siihen muotoon, että jatkuvasti käyttäjälle on selkeää se, että miltä tämä kortti näyttää loppukäyttäjälle tai sille palveluhaun käyttäjälle. Eli vasemmalla on asiakkaan näkemä näkymä ja oikealla muokkausnäkymä. Kyllä, eli tämä vasen elementti on se, miltä tämä näyttää palveluhaussa, ja tällä oikealla puolella on sitten kaikki tutut kentät, mitä aikaisemminkin on täytetty, niin pystyy täältä täyttämään. Ja muutokset päivittyy reaaliaikaisesti. Kyllä. Eikä tarvitse tallentaa erikseen. Entäpäs ne palvelukortit? Palvelukortin puolella tilanne on sama, eli jos mennään muokkaamaan palvelukorttia, niin edelleen tällä vasemmalla puolella on tämä avattu palvelukortti ja oikealla puolella on kaikki nämä muokattavat tiedot. Hyvä. No sitten Tarjoamo-lehti ilmestyi tuossa äitienpäivän aattona ja seuraavasta lehdestä sen verran, että se tullaan jakamaan huomattavasti laajemmalla levikillä, eli levikki lähes tuplaantuu. Se jaetaan lähes kaikkiin pohjoissavolaisiin taajamiin laatikkojakeluna, joten kannattaa nyt olla hereillä siinä, että varaa lehteen mainostilaa. Hinnat pyritään edelleen pitämään edullisina, mutta lehden levikki on todellakin
huomattavasti laajempi kuin aikaisemmin. Ja sitten muistutan jo tässä kesälomien kynnyksellä seniorimessuista, jotka järjestetään Kuopion musiikkikeskuksella 9.10. Siihenkin pääsette varaamaan pöytää. Uutiskirjeestä löytyy varauslinkki. Ja uutiskirjeessä on muitakin mielenkiintoisia asioita, muun muassa sieltä näette, ketkä ovat uudet Tarjomon hallituksen jäsenet. Hyvä. No sitten Tuukan tekemistä olette nähneet tämän Tarjomon kautta, minkälaista jälkeä näin voisi sanoa hän saa aikaa. Me ollaan nyt Tarjomossa tarjottu sitä mahdollisuutta, että yritykset voi myöskin hankkia tätä ohjelmistokehityspalvelua Tarjomosta. Hinta on verrattain edullinen, tai itse asiassa hyvinkin edullinen, ajatellen yleensä ohjelmistokehityksen hintoja, että se on vain 55 € tunti, alvi nolla. Joten jos haluatte Tuukan palvelua, minkälaista palvelua sulta muuten saa? No, Tarjomon kautta on toteutettu esimerkiksi kotisivu-uudistuksia tai hakukoneen näkyvyyden parantamisia tai Google- ja Facebook-mainoksien kehitys, tämmöisiä seurantatyökaluja tai vastaavia, niin ne on esimerkiksi mitä on Tarjomon kautta toteutettu. Eli hyvin monipuolisesti erilaisia kotisivuihin liittyviä toimintoja voitte Tuukan tuolla kehittää, jos sellainen tarve on. Mitäs muuta? Taisivat olla siinä nämä tämän kertaiset asiat. Tässä olivat merkittävimmät asiat, mitä on nyt tehty. Oikein hyvää kesää.